Tänään aion selittää italialaisen fantasia-supersankarielokuvan nimeltä Näkymätön poika. Juonipaljastuksia tulossa, ole varovainen ja pidä huolta. Elokuvan alussa näemme pojan nimeltä Michele Silenzi pyöräilemässä koulunsa Triestessä, Italiassa. Hänellä on 50 euron seteli, jolla hän aikoo ostaa puvun juhliin. Koulussa hän istuu pitkän ajan ihastuksensa, Stellan, takana. Heidän tuntinsa keskeyttää poliisiupseeri nimeltä Giovanna, joka sattuu myös olemaan Michelen äiti. Hän on siellä kysyäkseen erään opiskelijan katoamisesta. Giovanna pyytää luokkaa ilmoittamaan poliisille, jos he kuulevat kadonneesta oppilaasta. Kun hän lähtee, Michele alkaa vuotaa verta nenästään ja juoksee vessaan. Hänen kiusaajansa, jotka ovat kiusanneet häntä pitkään, uhkaavat häntä luovuttamaan heille kaikki rahansa. Hän palaa kotiin pettyneenä tapahtuneesta. Hän ottaa esiin muutaman tallentamansa sentin ja päättää ostaa yhden niillä. Michele käy sitten ruosteisen näköisessä kaupassa ja pyytää supersankariasua. Kauppias ojentaa hänelle tiukkaakin tiukemman haalarin ja kehnoa viittaa. Hän väittää sen olevan kiinalaisen supersankarin puku. Michele ei näytä erityisen pitävän asusta, mutta ostaa sen silti. Kun Giovanna palaa töistä kotiin, hän näkee Michelen puvussaan kieltäytymänä menemästä juhliin, koska mielestään hän näyttää typerältä. Hän vakuuttaa, että Michele näyttää hyvältä ja lähettää hänet juhliin. Siellä Michele viihtyy ja jopa puhuu ihastukselleen Stellalle. Mutta sitten kiusaajat näyttävät videon Stellasta kävelemässä kadulla. He väittävät, että video löydettiin Michelen puhelimesta ja että hän on vainonnut Stellaa. Häpeissään oleva Michele juoksee kylpyhuoneeseen ja lukitsee oven. Kaikki hänen luokkatoverinsa kolkuttavat ovea ulkopuolelta, pyytäen häntä avaamaan sen. Michele on turhautunut ja toivoo olevansa näkymätön juuri ennen kuin valot sammuvat. Seuraavassa kohtauksessa näemme hänen hyppäävän ulos kylpyhuoneen ikkunasta ja palaavan kotiin. Seuraavana aamuna Michele herää, kun hänen koiransa haukkuu hänelle. Hän ei kiinnitä suurempaa huomiota ja menee kylpyhuoneeseen harjaamaan hampaitaan. Katsottuaan peiliin, Michele on järkyttynyt nähdessään vain aamutakkinsa harjassa. Hänen kehonsa on näkymätön peilissä. Michele ryntää ulos ja riisuu kylpytakkinsa. Juuri silloin hänen äitinsä kävelee sisään ja ohittaa pojan täysin, mikä todistaa, että vain Michele voi nähdä itsensä. Kun äiti alkaa katsella ympärilleen, Michele kirjoittaa nopeasti lapulle, että hän on mennyt kouluun aikaisin ja asettaa sen sängylle. Giovanna lukee sen ja sivuuttaa asian. Poistuessaan huoneesta hän soittaa Michelelle puhelimeen. Näkymätön Michele vastaa ja kertoo olevansa kunnossa. Epävarmana siitä, mitä tehdä seuraavaksi, hän pukeutuu pitkähihaisiin vaatteisiin. Peitettyään koko kehonsa, hän menee kouluun ja katselee Stellaa etäältä. Michele huomaa kiusaajansa ja aikoo opettaa hänelle läksyn kiusaamisesta. Hän riisuu vaatteensa ja kävelee kouluun alasti ja näkymättömänä. Oppitunnilla hän ottaa kiusaajan paintball-aseen ja käyttää sitä opettajaan, mikä johtaa siihen, että opettaja erottaa kiusaajan. Sitten Michele suuntaa tyttöjen pukuhuoneeseen ja katsoo heitä, kun he riisuutuvat. No, siinäpä ei kauan mennyt. Yhtäkkiä pyyhe osuu häneen, tehden hänen siluettinsa kaikille näkyväksi. Juuri silloin hänen voimansa alkavat hiipua, tehden hänet taas näkyväksi. Tytöt kirkuvat nähdessään alastoman Mekelen pyyhkeen alla. Seuraavana päivänä Mekele on luokassaan, jossa psykologi nimeltä Basile pitää luentoa teinien mielenterveydestä. 2 Mekelen luokkatoveria on karannut kotoa viime kuun aikana, joten hän ajattelee, että on tarpeen ymmärtää teinien ajattelutapaa. Kun Mekele kuuntelee luentoa, hänen kätensä alkavat hohtaa ja yhtäkkiä ne katoavat. Onneksi tunti on ohi ja hän ryntää ulos, ennen kuin kukaan ehtii nähdä hänen katoavan. Hän kiirehtii kotiin peittäen kaikki ruumiinosansa ja näkee pikkusiskonsa Candelan huoneessaan. Michele pyytää häntä menemään alakertaan kasvot seinää kohden. Epäluuloinen Candela avaa ja sulkee oven, jotta vaikuttaisi siltä, että hän on poistunut. Michele ei käänny tarkistamaan ja alkaa riisua vaatteitaan. Kun hän kääntyy, Candela kiljahtaa pelosta. Hän näkee, että hänen veljensä on näkymätön. Michele rauhoittaa häntä ja kertoo, että hänen asunsa on antanut hänelle supervoimia. Sillä välin poliisiasemalla psykiatri Basile työskentelee Giovannan kanssa tutkiakseen kadonneita lapsia. Giovanna väittää, että lapset saatetaan olla kidnappaukset, mutta Basile sanoo, että he ovat vain kapinallisia, mikä on normaalia heidän iässään. Kun Giovanna palaa kotiin, Michele on yhä näkymätön. Giovanna puhuu puhelimessa jonkun kanssa ja paljastaa, että Michele on adoptoitu. Yllättynyt ja loukkaantunut Michele lähtee talosta läheiselle keinuun. Keinussa ollessaan Stella saapuu paikalle ja luulee Michelea haamuksi. Hän ei vaikuta pelästyneeltä, vaan pyytää häntä ystäväkseen. Hän piirtää hiekkaan hymyilevän naaman kommunikoidakseen hänen kanssaan. He päättävät tavata uudelleen. Kun Stella lähtee, Michele näkee lähettyvillä miehen, joka tuijottaa häntä, vaikka hän on näkymätön. Mies kävelee pois käyttäen keppiä, mikä paljastaa, että hän on sokea. Yöllä Michele vierailee Stellan kotona. Stella on iloinen saatuaan näkymättömän ystävän. He suutelevat, mutta juuri silloin Michelen voimat alkavat heiketä.
Hän juoksee pois, ennen kuin Stella ehtii nähdä hänen kasvonsa. Myöhemmin Stella on yksin voimistelutunnilla, kun neula osuu hänen selkäänsä. Se saa hänet vajoamaan tajuttomaksi. Samaan aikaan Michelle on päättänyt kertoa Stellalle olevansa näkymätön poika. Hän suuntaa kohti Stellan voimistelutuntia koiransa kanssa. Saavuttuaan rakennukselle, hän näkee naamioidun miehen kantavan Stellaa. Michelle hyökkää miehen kimppuun, ja koira puree tämän kättä. Miehellä on kuitenkin onnistuu paeta tytön kanssa. Myöhemmin poliisi saapuu paikalle. He päättelevät, että kadonneet lapset eivät olleet karanneet, vaan heidät on siepattu. Stella herää oudossa laitoksessa, pää kiinnitettynä useisiin johtoihin. Psykiatri Basil on siellä, kuulustellen häntä. Käy ilmi, että hän on se, joka on kidnappailut lapsia. He tekevät tytölle joitakin testejä ja lähettävät hänet selliin. 2 hänen ystävänsä, jotka olivat kadonneet ennen häntä, ovat myös siellä. Seuraavana päivänä Michelle on yksin läheisellä rannalla, kun yhtäkkiä edellisenä päivänä nähty sokea mies ilmestyy hänen eteensä. Mies vastaa kaikkiin Michellen kysymyksiin, ennen kuin hän ehtii kysyä niitä. On kuin mies osaisi lukea ajatuksia. Kun Michelle kysyy mieheltä, kuka hän on, tämä paljastaa nimensä olevan Andres, ja hän on Michellen isä. Poika ei usko Andresia ja syyttää häntä valehtelemisesta. Andres alkaa sitten kertoa tarinansa. Hän oli ennen normaali mies pienestä kaupungista Venäjältä, kunnes hirvittävä ydinräjähdys iski kaupunkiin. Säteily tappoi monia ihmisiä ja aiheutti pysyvän muutoksen toisiin. Se sai heidän DNAnsa mutatoitumaan, antaen heille ainutlaatuisia yliluonnollisia kykyjä, kuten lentämistä, telepatiaa, näkymättömyyttä ja niin edelleen. Näitä ihmisiä kutsuttiin erityisiksi ja heidät vietiin sotilasleiriin nimeltä Divisiona aseena käytettäviksi. Divisiona käytti heitä yli heidän kapasiteettinsa. Mitä enemmän erikoiskykyiset käyttivät voimiaan, sitä heikommiksi he tulivat. Toinen sivuvaikutus oli, että kaikki olivat hedelmättömiä, paitsi Andresin ja Michellen äiti. He saivat yhdessä Michellen, joka oli ensimmäinen erikoislapsi, mutta heti kun hän syntyi, he veivät hänet pois, joten vanhemmat päättivät paeta Michellen kanssa ja onnistuivat. Mutta Divisionan väki ei aikonut luovuttaa. He ajoivat pariskuntaa takaa saadakseen lapsen takaisin. Michellen isällä oli kyky lukea ihmisten ajatuksia, kun taas äidillä oli näkymättömyyden kyky. Andresei onnistui pakenemaan Michellen kanssa, mutta hänen vaimonsa tappoi Divisiona. Andrzej tiesi, ettei Michelle ollut turvassa hänen kanssaan, joten hän jätti pojan Giovannan oven eteen luettuaan hänen ajatuksensa ja varmistaessaan, että hän oli hyvä ihminen. Nyt Divisionan ihmiset ovat saaneet selville, että erityinen lapsi asuu kaupungissa, joten he kidnappaavat lapsia ja testaavat heitä nähdäkseen, ovatko he erityisiä. Kuultuaan todellisen alkuperänsä, Michelle on järkyttynyt. Hän ei melkein usko sitä, mutta Andrzej sanoo, että heillä ei ole aikaa puhua, koska vieressä oleva kalastaja pitää Andrzejia epäilyttävänä ja on soittanut poliisille. Andrzej ojentaa Michellelle puvun, joka muuttuu näkymättömäksi hänen kehonsa mukana. Sitten hän poistaa kalastajan muistin ja lähtee. Poliisi saapuu pian Basilen kanssa. Giovanna paljastaa hänelle, että Michelle on adoptoitu, mikä saa Basilen uskomaan, että hän saattaa olla erityinen lapsi. Hän tarjoutuu viemään Michellen kotiin. Kun he saapuvat kotiin, Michelle huomaa Basilen käsivamman samassa paikassa, johon hänen koiransa oli purrut Stellaa kidnapanutta. Hän katsoo miestä epäluuloisesti ja yrittää paeta, mutta käy ilmi, että Basil on lukinut kaikki ovet ja suunnittelee sieppaavansa hänet. Michelle juoksee huoneeseen ja riisuu vaatteensa muuttuen näkymättömäksi. Hän onnistuu pakenemaan, kun Basil seuraa häntä. Kun he ovat kadulla, Michelle näkee kiusaajansa Ivanin pyöränsä päällä. Hän istuu Ivanin taakse ja pyytää häntä ajamaan nopeasti pois. Hermostunut Ivan suostuu. Kun he pääsevät turvalliselle alueelle, Michelle paljastaa itsensä Ivanille ja kertoo hänelle luokkatoverinsa sieppauksesta. Samaan aikaan Stella ja hänen ystävänsä huomaavat ilmanvaihdon katossa. He kiipeävät toistensa päälle ja Stella onnistuu astumaan ulos. Piiloutuessaan vartijoilta hän kiipeää torniin ja saavuttaa valonheittimen. Uskotellen näkymättömän ystävänsä etsivän häntä, hän piirtää hymyilevät kasvot valoon ja väläyttää sen taivaalle. Michelle näkee hymyilevän kasvot ja tajuaa, että Stella yrittää vihjata heille. Hän ja Ivan seuraavat valoa, mutta heti kun he pääsevät sinne, vartijat sieppaavat Stellan. Ivan aiheuttaa sähkövian käyttämällä paintball-asettaan, kun näkymätön Michelle menee sisään. Hän näkee Basilen ja hänen miehensä tarkkailemassa Giovannaa ja Andreaksia, jotka ovat lyöneet kätensä yhteen etsiäkseen Michelleä. Sitten hän menee pidemmälle ja tyrmää vartijan. Asellaan hän uhkaa toista vartijaa avaamaan sellin, jossa Stella ja muut ovat vangittuina. Saatuaan heidät ulos ja vangittuaan vartijat sisälle, Michelle paljastaa itsensä ystävilleen, jotka ovat täysin yllättyneitä. Pojat haluavat paeta, mutta Stella vaatii, että he pelastavat vanhan miehen, jonka hän on nähnyt lukittuna toiseen huoneeseen. Hän ja Michelle menevät pelastamaan miehen, mutta Stella vie hänet konnien luo ja osoittaa aseellaan Michellea. Hän kaatuu yhtäkkiä tajuttomana ja vanha mies hänen takanaan alkaa puhua. Käy ilmi, että hänellä on mielenhallinnan voima. Hän on ohjaillut Basilea ja Stellaa saadakseen Michellen tänne. Sitten hän tuo sukellusveneen ja laittaa Michellen ja Stellan siihen. Miehet vievät heidät mereen.
Juuri silloin Andrzej ja Giovanna saapuvat paikalle ja tapavat Ivanin. Rakennus on asetettu räjähtämään muutamassa sekunnissa. He pelastavat nopeasti 2 siepattua lasta ja Basilen sisältä. Andrzej lukee Basilen mieltä ja tajuaa, että joku kontrolloi heitä. He pääsevät nopeasti pois rakennuksesta, joka räjähtää kappaleiksi heti jälkeen. Takaisin sukellusveneessä Michelle huomaa telekineettiset voimansa ja alkaa tuhota paikkoja. Käyttäen voimiaan, hän onnistuu tappamaan miehet ja pelastamaan itsensä ja Stellaa. He pääsevät vihdoin takaisin rannalle, missä moni odottaa heitä. Michelle muuttuu näkymättömäksi heidän edessään, esittelee voimiaan. Andrzej kertoo Michellelle, että heidän täytyy poistaa kaikkien muistoja, koska divisioona tulee etsimään heitä uudelleen. Michelle suostuu ja suutelee Stellaa viimeisen kerran. Andrzej kertoo Michellelle, että hän palaa ja lähtee pyyhittyään kaikkien muistot. Sitten kaikki palaavat normaaliin elämäänsä. Kohtaus siirtyy jonnekin Venäjällä. Michellen äiti, jonka luultiin kuolleen, oli vain haavoittunut yhteenotossa. Hän voitti silloin divisioonan ja hallitsee sitä nyt. Itse asiassa hän oli se, joka lähetti nuo ihmiset hakemaan Michellea takaisin luokseen. Nainen on nyt kaikkia tavallisia ihmisiä vastaan, jotka katsovat heitä kuin he olisivat friikejä. Lopulta vartija ilmoittaa hänelle, että vaikka he menettivät Michellen, he ovat löytäneet hänen kaksoissiskonsa, Natashan. Menneisyydestä oleva klippi näyttää meille, että Andrzej pakeni sinä päivänä 2 lapsen kanssa. Elokuva päättyy, kun vartija kertoo Michellen äidille, että Natasha on jossain Marokossa, vihjaten jatko-osaan. Tilaa lisää tällaisia videoita, laita ilmoitukset päälle ja jätä tykkäys auttaaksesi kanavaa. Kiitos katsomisesta.